Pilvensä Vainiolla, huomenna Ässät saapuu Turkuun. Mikä on oma fiilis pelin suhteen? No ihan hyvä. Ollaan nyt pari kertaa pelattiin tuossa viime viikolla niitä vastaan, että on tosi tuttuja, tiukkoja pelejä oli, että varmaan semmoinen huomio luvassa kanssa. Onko jotain tiettyä, mitä pitää ottaa huomioon, kun Ässät tänne saapuu? No kyllä, eri alut ja sitten ne antaa kovaa painetta, että miten tullaan ulos sieltä paineesta, niin jos siinä onnistutaan, niin varmasti voitetaan. Kautta ei ole enää ihan hirveästi jäljellä, niin mikä on tällä hetkellä fiilis näin niin kuin omista suorituksista? No nyt on viime aikoina ollut vähän parempaa, että koetaan jatkaa sitä nousevaa trendiä. Mieluummin näin päin, että pelaa keväällä hyvin kuin syksyllä. Ja kevättä kohti mennään, voitot mielessä, eikö vaan? No totta kai, että mitään vaan voi tapahtua. Kiitoksia paljon ja tsemppiä huomiseen peliin. Kiitos.